Maluquinho. Se on DS puhuu japani. Mikä? Se on DS puhuu japani. Mitä? Nyt kaikki tietää, että minun ei ole jopain. Tää sulta kaikki. Tsemppiä nyt teki. Vähän tekskiliä peli. Super combo. Mikä idea? No niin, teki. Chin. Noin. Mitä sieltä löytyy? Myi. No se tällasi. Mikä se on? No ei sitten. Mitä se on nyt olla ranta? Tais mennä. Voi voi. Peki, tsemppiä. Uhkaa sinun mestaruutta. Mä olen siellä vielä toinen setti.